Hello, I'm Verity. Your personal helper friend. Mitä? Mitä? Okei, moro jätkät, ja tänään me pelataan modeja Don't Cry ja Pixel Stalker taas, eli niinku again. Ja mä sain jostain syystä jonkun veritypehmon. Okei, nice. Ja hakataan puuta, aika perus. Vähän videot nähnyt tästä oikeesti, tää on aika creepy modi, tää Don't Cry. Ja aika lailla sitten Pixel Stalker on niinku muuten sama, mut mitä mä nyt katoin, niin se on ehkä vähän pelottavampi, mutta siinä on niinku esim. Samat hirviöt sun muut. Mut tässä on niinku myös sitten tää Don't Cry, joo, karse mode luvas. Ja mä ollaan muuten hardcoressa, eli jos mä kuolen, niin mä kuolen. Elikkä mä en enää voi palata henkiin, aika siistiä. Et joo. Joo. Kyllä. Joo, mä menen pois, mä ihan sama, että on crafting table, mutta mä viittaan tuolla metikassa. Okei. Mun viime eka video, eli se Pixel Stalker video, sai aika hyvän palautteen niinku kattelukerralla tai tykkäyksiltä. Ajattelin, että mä tekisin sitten tästä päivitystä versiostakin videon, koska mä ajattelin, että se olisi niinku ihan kiva jatko-osa. Ja kyllä mulla on ne custom biomit tässäkin videossa, niinku viime videossa oli. Ei oo shadereita, koska sairaan kova lagi oli viimeksi. Okei, anyway. Powdered Snow, let's go. Yes. Tässä toimii. Yes, ihana Tree Harvester. Mä päätin pitää tämän Tree Harvesterin, koska ekassa videossa, eikä siinä Pixel Stalker videossa, mulla ei ollut Tree Harvesteria. Et joo. Mä en oo tiedä niinku yhtään, miksi mä luolaan tässä videossa. Mulla ei yhtään haju. Sinänsä en halua. Mitä mä nyt oon nähnyt videot tästä modista, niin aika crazy. Nämä molemmat modit. Kyllä. Joo. Siellä on hiiltä. Mun on pakko mennä tonne. Okei. Jes, ihana. Mä osaan mennä ne kalliot ylös. Niin kuin joka videosta, niin me tehdään siis talo. Et joo, aika basic mun videot. Ja me koitetaan selviytyä. Tässä on nyt lisähaasteet. Mulla on hardcore mode. Et kyllä. On lisää hiiltä. Mä teen itse tortsit nyt. Muuten mä tarvitsen ruokaa. Mistä mä sitä saan? Ehkä tää on aika huono olla. Emoluola. Mitä? Tuo on rautaa. Let's go. Naken nää. Nyt mä tarvitsen ruokaa muuten. Okei. Yksi rauta. Kiva juttu. Edetään ruokaa. Musta tuntuu, että tää kuolleessa metsässä nyt ei kauheasti ruokaa oo. Uusi objektive on hakea ruokaa. Saaks sammakos ruokaa? Ei saa. Mitä mä selitän? Moro. Hyvä, mulla ääni tässä pelissä. No sori, mulla ei se ollut ääni tässä mukana. Upsis. No, ihan sama. Mennään nyt tällä alulla. Joskus niitä vähikoja tulee, se on ihan fine. Takas tänne pelottavaan metsään, koska mä tarvitsen ruokaa. Jos täällä olisi siis niinku kärpäsieniä jossakin. Olisiko niinku vedessä kaloja? Hei, come here. Tässä on ruokaa. Okei. Ei näytä olevan ruokaa siellä. Yö on tulossa. Mulla ei vieläkään sänkyä. Taidan olla ihan jitsin kokattu. Et niinku voisinko sanoa näin ja voin sanoa näin. Jos mä nyt ihan tyhmä oon, niin täällä pitäisi olla vettä. Kyllä. Jääkarvosta muuten saa. Tuo on kaloja. Yes. Okei. Otetaan vaikka kallioon nyt tämän pienen kolon yön ajaksi. Hello, I'm Verity, your personal helper friend. Ask me anything. I know. Tuon verran puuta. Mä kyllä tarvitsen lisää. Mä voisin tuossa aamulla mennä kemoon. Ja vähän lisää sitä puuta. Voidaan taas sit talo. Mä teen nyt kilven itselleni. Otan vähän lisää kiveä, koska mä haluan vetää tällä kertaa ihan kunnon siis talon. Tällä kertaa. Jos olet nähnyt mun aiemmat talot, niin ne on ihan surkeita. Mä haluan vetää vähän niinku lock-innat tähän uudempaan taloon. Joo, mulla on ihan tarpeeksi kiveen. Mulla ei ole stäkki. Aamun koitto.
Tai jäs, ammakko moro. Moro. Kannata jään kautta. Näetkö se tuossa kulmassa? Oh hell. No! Ei, mä lähden pois. Ei, kiitos. No, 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 no. Mä en lähde tähän. Ei. Ei tietenkään, ei. Miksi mä laitan itteni tähän? Okei. Onko se pois sieltä? Ei oo. Okei, mennään haastaa riitaa. Noniin! Come on! Okei. Mä pelkäsin, se vaan katoo ilmaa. Okei. Tää on hyvällä varalle, alueelle. Tuu tänne vaan! Niin! Niin! Jesus Christ, mikä pelkuri! Okay, anyway. Rakennetaan se talo nyt. Mä en tiedä tästä modista sitä, että tuliko tässä niinku se, joka menee selän taakse. Sitä mä en halua. Tupia näkee sellaisen monsterin. Mä näin tossa jo. Voitais aloittaa tekee sitä taloa. Mihin mä rakennan se? Mä haluan tästä metsästä pois. Kyllä. Mä rakennan tästä puusta. Okei, joo ei. Joku menee täällä metäs. Joo ei, mä lähden pois. I'm out of here. I'm out of here, okei? Mä en lähde tähän. Ei. Avara-alue. Thank you. Tehdään se talo. Tonne. Vuoden päälle. Tehdään sinne. Ennen kuin yö tulee taas. Nyt se ei ole keskipäiväkään vielä, mutta ei se haittaa. Mä haluan taata tai metsän. Mä teen tähän viereen, mä en tee siihen metsään. Mä en halua nähdä sitä ukkelia mun selän takana. Mä saan sydänkohtauksen, okei. Mä aloitan rakentaa. Muistatko mä puhun hyvästä talosta? Mitä mä rupeen tekemään? Nyt tehdään oikeasti hyvä talo. Ei alkaa tulee yö. Mulla ei oo sänkyä taas. No. Jätkä, mitä sä haluat musta? Niin. Tehdäänpä ladders. Okei, nyt mä teen sellaisen pienen yötripin ja lähden sinne spawnille. Okei, mä oon hiekkaa. Okei, lähdetään. Let's go. Nyt on zombi. Get out of the way. Okei, mennään. Mä nyt ihan tyhmä oon, niin täällä ois mun spawni. Missä on toi hiekka-alue? Mun mielestä täällä jossain oli semmonen. Tässä vai? Oma hiekkaa mä sain 30. Kyllä se niinku sinänsä on tarpeeksi. Joo. Tämän takas. Tee kuitenkin niitä paneeleita, enkä niitä blokkeja, niin. Nää. We are back in your house! Aamun koittu. Ei mennyt 2 yöstä ilman mitään sen suurempaa. Okei, nyt tuli iso lagi. Mä uskon, että joku hirviö tuo ulkona. Okei, mä en oo menossa sen ulos. Tuonne ylös pitää mennä. Oh, clear. Mä uskon. Monsters here. Nope. Everything is alright. Ylinkerros on tähystyspaikka, eli laitetaan tänne portaita. Ei oikein tapahtunut mitään. Okei, mulla loppuu ruokapula. Jeesus. Aina. Eikö onks mulla ruokaa? On, hyvä. Hei kato. Kato veriti. Hello, I'm Verity, your personal helper friend. Ask me anything. I know everything. No mä tiedän, sä tiedät kaikki. Aha! Mitä? What the f... Aina mä uudin kertoa sen, että aina kun mä kuolen, tää taso vaikeutuu. Kyllä, joo. Se on just näin. Kyllä. Tuo ei ollut kauhean mukavaa.
Se mun kaiken kamatoti. Se taisi olla se, mikä mä oon niinku nähnyt pari kertaa. Joo, se taisi tulla selästä ja vähän säikähdi. Pikkusen säikähdi, mutta joo. Onneksi verite on kunnossa, ei mulla muuten kiinnosta. Verite is fine. Let's go get some food. Mennään suoraan tästä vaan sinne jäälle. Okei. Okei, mun pitää mennä jo. Ja mä tuun kuolee. Häh? Hyvä kysymys, miksi mä vaan kalasta. Niin. Oh my god. Ihan niin hyvä. Järjestellä vakavat sitten. Taas. Hello, I'm Verity. Your personal helper friend. Mitä? Okay, I'm gone. Aha, seuraama. Se on nopea. Mitä? Okei. Okay. I'm gone. Ah. I'm a ninja. Okei. Okay. Okei, mä uskallan. Siitä vaan. Oh, nyt se syö mut. Okei. Okei, moro. Verity, auta. Okei, mä blokkaan kaiken ja menen ylös. Jes, hyvä. Okei. Ihan vaan tiedoksi se niinku ei hyökkää, jos mä vaan niinku ignoraan sen. Ainakin mä toivon niin. Joo. Ignorataan vaan ja rakennetaan, ei tässä mitään. Oit se on kadonnut. Okei. Mikä toi oli? Mä en oo menossa ulos. Rautaakku. Ihan kun pelastetaan Five Nights at Freddyä, kattoo koko ajan. Ikkuna, okei. Clear. Mennään hakee vettä. Let's go. Okei. Vähän pienelle yökävelylle tästä. Okei. Hello, I'm Verity. Your Mitä? Oh!